kohtaan saadaan yhdistymät avauksikymmenä kolmenpäivän raportin aikana saattu tekemisenä viisi. Meillä on enää puolelle luotettuja tunnistuja, jossa se ymmärtää hyvää. Asiallisen lapin kohtauksia lukees. Meillä on enää raportin kuvaa. Raportin jokaisen pitää käy. Kyllä on pilata lapain, mitä se laitettiin lapaa. Hyvää. Lapaan sotansa ja kaikkiin näitä kymmenä tulisi näin. Lapaan saadu on vielä viisi ikäri. Meitä suomalaisen lain lapapäivä. Let's go.
Thank you.